koira odottaa sinua ja Liinan voisi ehkä yhden pykälän lyhentää. Niin, laitan tähän. Joo, se on varmaan hyvä. Joo. Oulusta. No ihan kuumampaa. No joo, mikä ikäinen koira? No joo, mitä sä oot harrastanut? Onko tullut laukauksia? Ei ole. Oletko leikkinyt vetoleikkiä sen kanssa taistelun vääntänyt? Joo. Onko sulla muita koiria kuin sinä? On joo. 4 vuotta ja 7 vuotta. Miten tämä laumassa onko alemmaisen? No se on semmoinen niin kuin tavallaan haukkuinen. Aha, joo. Ja asunolosuhteet? Joo. Vahtiko pihaa? Saako olla ulkona vapaana? Vapaana on ulkona, mutta tavallaan niin kuin toisen puolesta sen vanhan, joka menee ajalle, niin ei Joo. Harrastat vähän mallioppimista? Joo. Mikä se kutsuma nimi? Aslan. Aslan? Joo. Aslan? Hei, yle moikka. Yle moikka. Kyllä kiinni. Näyttää paha olla. Hieno keppi. Tää tarkoitus on se suhu. Mitä te huijatte? Sulla omaa lelua mukaan. Ei. Voisiko olla mitään mielenkiintoista? Onko tämmöisiä? Leikkiikö millä? No siis kotona on pehmopalloja ja palloja ja jotakin pehmoleluja. Ympäristö, kun on Oulusta hyvä. Me nähdään taistelua tuossa. Meillä on muualla. Mennään tuohon selkeä.
No. Joo, mutta se on pikkuisen. Tähän kävelemään periaatteessa ovea kohti, jota kulman ottaa heti kun se näkyy pysähdyt. Pysähdy! Silleen, että se jätki minun. Voi hyvän. Olisikohan pitänyt jotain? Ei se mitään. Kilppi. Hyvin siellä. Hyvin. Kutsu vaan. Jee, hyvä! Se oli semmoinen. Tässä seuraava. Elikkä menomatkalla voit pistää paluutin
Ihan samaa reittiä, kalutin täysin pitkällä, eikä koiraan koko kalutin häittää, jos haluaa. Ja jatka tuon seuraavan punaisen viivan ja tuon telineeltä, missä suoraan eteenpäin. Vasemmalle enemmän itse. Jatka eteenpäin. Hyvä. Ja siitä ympäri ja nyt katsotte sen tynnyrin. Ja nyt te vaan yhdessä siihen Siihen tynnyrille vaan rohkeasti. Kehu koiraa siitä. Hyvä. Ja sitten tänne kattokaa kun haavariin katsotaan. Se katso sen kyllä jo. Selvästi etenee. Lähdetään tänne. Ja tuossa niitä impuita niin. Kiitos. Ohjaaja. Saa tulla joo. Kehu koiraasi ja ottaa omaan kalutiin. Lautaset on vain jäljellä. Noin. Siitä lähet sitten normaali ulkoiluvauhti ja tuota paksua. Ja pitkä kalu. Mun vaan sut reitosta vauhtia. Siitäpä voit pysähtyä. Otappa 3 askelta vasemmalle. Hyvä, kiitos.
Pitäkää hauskaa. Joo. No niin. Mitenkäs se meni ohjaajan mielestä? No, minun mielestä ihan niin kuin nyt oli tavallaan sen näköinen koira, kun oli ajatellut. Pelkääkö se normaalisti noin paljon laukauksia? No. Joo, mä niitä laukauksia joka päivä kuunnellaan. No joo, ei pelotella leikistikään. No niin, katsotaanpa mitä me tästä saatiin sille. Niin kuin sanoit, että se ei ole kuullut laukauksia, niin kyllä se niin näkyy siinä semmoinen, ei mitään pahaa, mutta just semmoinen, että kokemattoman reaktio ja 3 laukauksella ei yhtään mitään enää. Se ei ole ongelma. Luoksepäästävyydessä ei mitään ongelmaa. Hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin koira. Ja semmoinen pieni pehmös. Se tekee asiat ihan hyvin ja suorittaa hyvin, mutta kyllä siinä semmoinen pieni nöyryys siitä tulee läpi. Ja nuori koira ja uros, niin melkein sanotaan, että mieluummin harvinaisuus, jos ei tule, että onhan täällä ollut muutamia jotka on jo aika vahvoja, mutta eri tavalla nämä vähän kehittyä. Siinä ei ole mitään huonoa. Sitten tuo sen temperamentti, siinä vähän tuossa keskusteltiin, että onko lusikan koko ollut oikein, kun sitä jaetaan, että vieläkö se säilyy puhtaan vilikkaassa vai joko siinä rupeaa. Vähän välillä on semmoisia erittäin vilikkaan piirteitä, eli kun mitään ei tapahdu, niin se itse suikkelehti, mutta puhtaan vilkkaaksi sitten noiden osioiden suorittamisen tiimoilta, eli sen työskentelyn järkevyyden perusteella. Hermot. Tämä on hyvin tyypillinen +1. Ääntä tulee, äitiä ikävä tulee, kun yksin jää ja näin poispäin. Niin kun ajatellaan sitä olotilaa, kun mitään ei tapahdu, niin sehän pitäisi olla, että vaan sydän lyö ja parta kasvaa ja mitään muuta ei tapahdu. Ei tarvitse pyöriä, iihkiä eikä ihan muuta. Mut. Ei mitään hätää niiden kanssa. Sitten ainoa mitä nyt tietysti saadaan sitä toivoa kaikenlaista, niin taisteluhalua, kamppailuhalua. Joo. Sitä kannattaisi vahvistaa, jos meinaat harrastaa sen kanssa jotain tekemistä. Eli sieltä tulee se ja sen jälkeen se varmaan niin aktivoituu kohdentumaan myös tekemisiin ja vielä skarpimmin kuin nyt. Joo. Ja. Näillä näytöillä sen kokonaistaisteluhalu, leikkihalu, tuo leukojen käyttöhän oli varsin pehmeitä ja sitten vähän niin kuin sen mieleyhtymä katkee sitten ja se on niin kuin kokonaisuudessaan pieni, mutta sitä saa tosissaan, kun senhän saa opetettua leikkiä. Sillä pääsee niin kuin ylöspäin sitten. Puolustushalua me haetaan. Siinähän se sinun eessä seisoo, ei sillä kyllä akrea ollut pätkääkään, mutta kun se nyt oikein päin suvatsi siinä välissä olla, niin kai sitä vähän täytyy kiinnostaa se, että se hyökkääjä lähestyy, eli se on +1 pieni. Tuo terävyys, mitä sä et itse nähnyt, niin ei ole Suur-Suomi-hankkeita tällä koiralla, eli ei nouse ihmistä vastaan. Eli ensimmäinen reaktio kun näkee, kääntää takapuolen hukkaan kohti ja sitten kun sillä ei onnistu, niin sitten kääntyy oikein päin. Oikeastaan muuta kuin silmät laajenee päässä, ne pelkäsit ne putoo. Pakko lopettaa sitä. Eli ei nouse. Mutta se tärkeämpi puoli, että se on rehellinen koira, sen luokse voi heti mennä uhka päättää, eli se on +1. Toimintakyky kaikkinen, siinähän erikoiskokeena on toi kelkka ja sitten se pimeä huone. Nehän se selvitti ihan ok. Ja näin ollen päästään kokonaistoimintakyvyssä päästään plussalle, eli +1. No niin.
Mikkojahan täällä ei ollut muuta kuin tuosta taistelusta oli tuo 10. Plussa oli 150 ja 10 miinusta loppupisteet 140 ja ruksiruudussa hyväksy. Onnittelut. Ja Valkkariyhdistyksen puolesta haluan onnitella uutta muotovalioa. Kiitos. Hienoa. Hyvä. Kannatti lähteä kuule Oulusta tänne Joutsenon suurkaupunkiin. Niin, nyt on hyvä mieli ajella kotiin. No on, joo, kiitos. Kiitoksia. Moi.